No sen näkäs mä lähden Japeen hae. Mut mä voin laittaa sit kato mikin muteille jos... Niin mä lähden tuossa... Mä lähden kattoo. Okei. Mutta eipä siinä varmaan mitään. Mitä? Mutta eipä siinä varmaan mitään tarvii silleen sanoa, että saat tehdä sitä. Niin jos tulee niin kopauttaa, niin... Joo. Doriin. Käydäs vähän metsällä randomeitten kanssa. Ujaa. Stamiinas, voi että. Nyt on kyllä varusteet kohdilla. Pitäis vähän volumea nyt kuulee, kun kaverit puuskuttaa. Thank you.
portti. I don't have time for you. Guys. Puskea keskelle. Ihan se varsinkin, jos sattuu huomaamaan, että he levittävät, niin sitten vaan keskelle. Niin. No, oli kohdistuslaukaukset vasta. Lähdetään etsimään lisää tykin ruokaa. Olisi auttanut jo paljon se yksi pelle peloton sitä pellolta. Olisi vaikka vuotanut kuiviin, mutta ei tuolla tuhkilla vielä niin ihmeisiin pystytty. Olispa kahvi. Se osuu vahingossa johonkin. Oikeesti vaan puhukaa ääneen, jos asia.
saa väistellä hevoa. Thank you.
oli minun kaveri, joo. Miten nyt? Kuuleeko me molemmat jo vähän? Ja kattos on semmoisen Boyson Boysia. Luomestari. Teknohaamo. Thank you.
pitäisikö sitä käydä kuntosalilla, jos ottaa oikein korttia? Huomattiin kunnosta. Kertokaa chattiin oma mielipiteitä. Mitenkä itse pitäisitte huolta itsestä? Power 5-0. Fist in, fist out. Best kind of. Best kind of action. Howdy neighbors, how are you? Thank you.
omat askeleet kyllä kuitenkin päästä. Bounty suussa, niin... No siellä oli kaveri herkki. Tässä tosta vielä lisää.
nyt se on itse heitä. I love you. Noin. Saatana joku ninja siellä. Uskassa paskalla taas. Puskissa niin kauan, että vihollinen tulee metrin päälle ja ammutaan fanin ja kaikki on. Varsinkin jos siellä on bounty ja näkee, missä olet, niin se on erittäin special tactics jopa. Sinne päälle. Se on sinne päälle. Yrittää tulla kylkeisiin, koska yrittää katso silmällä niin se päälle nyt se mölyää ja todennäköisesti lähtee karkuun. Yrittää tulla silmällä ja
mihin se vittu? Olipahan vittu kunnon keijojen taistelu sieltä. Saatana fännekiä. Onko meillä molemmat koutit? Tää on musea. Oi saatana, saatana. Ugh.
like? Yes, she likes. Roger. Tässä on varmaan seurata peliä, että kenellä se pituun pointti ottaa. Omien ruumiita kyttää. Vuoti loppuun. Vittu, duel of the impulsille. Incomparate impulsille. Eiköhän se riittänyt tältä erää. Kiitos ja moi.